Myrskyy aika mukavasti ja kaikilla näyttää olevan oikein aito brasilialainen juoma edessä. Tämä on toivon mukaan sitä, mitä tulitte hakemaan täältä. Puhutetaanpa ihan saman tien heti alkuun teille malja oikein mukavalle onnistuvalle lomalle. Brasilialaisista kun kippistellään ja käytetään sanaa sauchi. Oikein mukavaa ja oikein rentouttavaa lomaa kaikille. Sauchi. Kansallisjuomaa, sehän on kaipirinjaa. Ja tätä tulee jokaisen maistaa loma-aikana ainakin kerran. Sehän on kuumana kesäpäivänä ihan mahdottoman hyvä virkistävä juoma. Ja samoin kaipirinjaa saatte kyllä ihan jokaisesta parrakasta tilattua. Ja esimerkiksi Peiran maailmanparrakoissa hyvinkin edullisesti parilla kolmella reaalilla. Ja tässä on Katja ja tässä on Käpi. Käpi on meidän englantilainen vapaaehtoinen lähes pelkästään kotiin. Ja Katja on ollut perustamassa tätä järjestöä vuonna 2003. Ja mä oon Suomessa, niin kuin ehkä arvasitte, ja ollut täällä muutama viikon nyt vapaaehtoistöissä. Eli me autetaan Praia do Futuron Favelan lapsia. Me järjestetään niille vapaa-ajan aktiviteetteja Capoeiran ja Morro da Vitorian faveloissa. Käytännössä me annetaan heille espanjan ja englannin opetusta.